Joo, hyvää iltapäivää vaan munkin puolesta. Tosiaan nimeni on Tiina Autio ja jaan tämän esityksen Meri Pekkasen kanssa tässä vaihdetaan tuossa puolivälissä. Ja olemme molemmat toimimme Sokkassa ja Kerometro-verkostossa ja Sokkahan on nykyisin HUSin alainen tai osa HUSia, niin siellä sijaitsee. No niin. Sitten tuli ensimmäinen. Ai kun mä painan taaksepäin, joo. Eli mikä tämä Kerometro oikein on? Eli Kerometro on metropolialueen kuntien, eli Helsinki, Espoo, Vantaa, Kauniainen, Kerava ja Kirkkonummi yhteinen tämmöinen sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämiskoulutus- ja tutkimusverkosto. Ja aika lailla kehittäminen edellä on lähdetty Kerometroa viemään eteenpäin. Siihen liittyy myös erilaista koulutustoimintaa ja tutkimusta pitäisi entistä enemmän saada siihen mukaan. Ja lähinnä se on toistaiseksi ollut tämmöisiä opinnäytetöitä ja erilaisia selvityksiä, niin tämä tutkimuspuoli, mutta hienoa olisi saada siihen enemmän sitä. Ja tuossa mainitsinkin jo, että Sokka on osa HUSia. Ja tämä Kerometron ajatus on semmoinen, että tämä on niin kuin pysyvää kehittämistä, mutta toimitaan niin kuin kehittämiskausittain. Ja tämä on nyt kolmas kehittämiskausi, joka on käynnistynyt tuossa syksyllä ja ensimmäinen oli muistisairaan kotona asumisen tukemiseen liittyen ja seuraava oli sitten kotona tapahtuvan kuntoutus, tämän mallin luominen pääkaupunkiseudulle ja sitten seuraava tämä nyt käynnissä oleva kausi, niin meillä on enemmänkin tämän mallin kuntoutuksen käytäntöjen juurruttaminen ja sitten tähän tuli mukaan sitten Helsingissä oli aikaisemmin tämmöinen Pätiä-hanke, jossa kehitetään päivystyksellisiä tilanteita, niin sitten nämä muut Kerometro-kunnat halusivat, että sitäkin otetaan mukaan tälle kaudelle. Ja sitten semmoinen läpileikkaava teema haluttiin tähän myös mukaan, eli noi yksinäisyyden ja turvattomuuden kysymysten ratkominen. Ja mä ehkä kerron enemmän nyt tätä, mitä havaintoja meillä on tässä kotona tapahtuvan tai tämän kuntoutuksen, kotona tapahtuvan kuntoutuksen osalta ja Meri jatkaa sitten siitä päivystyksellisten tilanteiden osalta. Mut se mikä Kerometrossa on niin kuin tämä ydinajatus, niin kehittäminen tapahtuu kehittäjäryhmissä yhdessä ikäihmisten kanssa ja sitten näitä erilaisia oivalluksia ja asioita, mitä tässä tulee, niin työstetään siinä jaetaan siinä verkostossa. Ja tässä näkee seuraavassa diassa on sitten tässä ehkä niin kuin keskeinen on tämä kehittäjäryhmä. Eli tämä muodostuu näistä, meidän kunnissa on tähän Kerometroon liittyen semmoisia kehittämistehtäviä, jonka ympärille muodostetaan semmoinen kehittäjäryhmä, joka koostuu niistä oleellisista työntekijöistä ja toimijoista. Voi tulla eri yksiköistä ja myös järjestöstä ja seurakunnasta, mistä vaan, jos se on sen tehtävän kehittämisen kannalta niin tärkeä. Niin se on se ydintoiminta. Ja sitten tavallaan tämä Kerometro, tai tämä mitä me tehdään, niin on nämä seminaarien ja työpajojen ja tämän tyyppisen toiminnan ja oppilaitosyhteistyön ja mahdollisten selvitysten järjestäminen tähän tueksi. Eli, ja sitten vielä meillä on ohjausryhmä ja projektiryhmät, joilla on tarkoitus niin kuin tukea tätä, muodostaa se jalusta sille kehittämiselle. Eli tämä on työntekijöiden tekemää kehittämistä sen tietyn kehittämistehtävän ympärille. Ja nyt viime kaudella työstettiin sitä mallia, ja se malli, sitä on viety tuonne terveyskylään, ja se menee kuntoutumistaloon sinne, ja ensimmäinen osa tätä mallia on nyt jo julkisena, se on opas kotikuntoutus opas kuntoutujalle, niin se löytyy sieltä terveyskylästä, ja pikkuhiljaa sitten nämä kaikki muutkin osat tulee sinne, eli tavallaan tämä tieto jaetaan sitten siellä. Ja se mikä hyvä puoli on siinä, että se menee sinne terveyskylään, niin tämähän on kansallinen. Eli me pyritään niin kuin tekemään semmoista mallia, joka sopii, niin kuin, ei ole paikkakunta riippuvainen, vaan että sen niin kuin siitä voi ottaa mallia missä tahansa
paikkakunnalla, ja jos ei ole sitten tavallaan siihen liittyviä asioita vielä kehitetty, niin siitä se toimii niin kuin semmoisena mallina ohjeena. Ja Terveyskylän hyöty on myös se, että se kehittyy koko ajan, että sinne tulee tämmöisiä digitaalisia hoitopolkuja ja ynnä muuta. Että nehän tarjoaa mahdollisimman paljon semmoista osallistavaa materiaalia sitten sinne, eli nimenomaan niille ikäihmisille ja asiakkaille. Ja sitten siellä on erikseen vielä tämmöinen ammattilaisten puoli, jossa on sitten ohjeita ja työkaluja ja käytännön kuvauksia. Tuossa noin tuossa kuvassa näette nyt tuossa vasemmalla, niin on se meidän tavallaan se tuleva malli siellä Terveyskylässä, ja se jakautuu niin kahtia, että yläosa on tätä, mitä itse voin tehdä, eli sitä hyvinvointia ja terveyttä edistävää neuvontaa, mitä voi ravinnon suhteen, mitä liikkumisen suhteen, nimenomaan niin kuin tähän omatoimiseen, aktiiviseen elämään. Ja sitten tässä alaosassa on kuvattu näitä erilaisia kotona kuntoutumisen malliin liittyviä elementtejä, joita sinne nyt ollaan viemässä. Eli nyt siellä on se, mitä on kotikuntoutus opaskuntoutujalle ja etäkuntoutus tulossa seuraavaksi. Sitten sinne tulee nämä kuntoutuksen vaiheet, miten läheinen voi tukea kuntoutuksessa ja erilaisiin niin kuin erityistilanteisiin tukea. Eli sinne tulee monenlaista tietoa, ja sitten tulee vielä sinne ammattilaispuolelle osia. Mutta tässä on niin kuin näitä, jotenkin me koottiin niin kuin niitä havaintoja, mitä tässä matkan varrella, kun tätä on mallia on työstetty ja tätä kehittämistyötä tehty, niin mitä on niin kuin noussut esille. Ja tämä liittyy nyt näihin erilaisiin mittaamisen kysymyksiinkin, mutta myös näihin, miten tämmöinen niin kuin mallin juurruttaminen, mitä esteitä ja mitä haasteita siinä on. Ja mitä hyötyä tavallaan tästä mallista, että kun on havaittu se, että usein tämä toiminta on niin kuin sen varassa, mitä yksittäinen työntekijä tietää tai sattuu tietämään, niin tavallaan tämmöinen malli, se koetaan hyväksi, että voi niin kuin sitä omaa toimintaa aina reflektoida siihen. Ja sitten me tätä työstäessä tämä toiminta on ollut sillä, että me on keskusteltu yhdessä siitä, että mitä on ne yhteiset toimintaa, toimivaa arkea tukevat periaatteet, ja niitä on viety sinne malliin. Eli tämä on tämmöisen ammattilaisten yhteisen keskustelun tulosta. Toi oikeastaan voisi nostaa hirveän vahvana tuon ihmisen oman osallisuuden merkitys. Eli tässä jos ajattelee kuntoutustoimintaa, niin ei voi ajatella kuntoutusta ilman, että ihminen itse on siinä osallinen ja vahvastikin osallinen. Eli nyt tässä liittyy jo siitä, että miten tunnistetaan se kuntoutumistarve, miten löydetään ne ihmisen omat tarpeet ja sitten miten se kuntoutus toteutetaan ja sitten vielä, että se siirtyy sinne arkeen. Niin näiden tämmöisten haasteiden kanssa työskennellään koko ajan noissa meidän kehittämistehtävissä. Ja tuossa mainitsin jo tuon tarpeen havaitseminen, eli esimerkiksi voi ajatella, että joku asiakasohjausyksikkö tai keskitetty palvelutarpeen arviointi tai asiakasohjaus yleensä tai neuvonta havaitsisi kuntoutustarpeen, niin se ei välttämättä toteudu vielä. Et siinäkin täytyy tehdä niin kuin töitä, että huomataan, että tämmöinen joku kuntoutus voisi olla mahdollisuus. Ja sitten seuranta, no se tuli tuossa oikeastaan, että se seuranta ja toiminnan tulosten arviointi, niin se on sen kuntoutuksen vaikutusten arviointi on haasteellista. Meillä on nytkin on sillä kaikissa tehtävissä oikeastaan mietitään, että mitä mittareita käytetään ja miten se niin kuin osoitetaan, että on kuntoutus tuottaa niitä toivottuja tuloksia. Ja tässä on hirveän oleellista nyt myös se asiakkaan oma näkemys, että koska me puhumme nyt semmoisesta, jossa se oma osallisuus on keskeinen, niin on myös keskeistä, että se asiakas itse arvioi sitä, että tuottiko toivottuja tuloksia, kun on ensin löydetty ne, mitä halutaan. Mutta on täällä siis myös ravitsemustestejä ja fyysisen toimintakyvyn testistöjä ja mielialamittareita, niin joissakin kunnissa tähän liittyen käytetty. Ja sitten voi tietenkin miettiä, no RAI on itsessään massiivinen, että kun osa ihmisistä, sitähän tehdään kotihoidon
asiakkaille, mutta et sit osa on taas niin, että ei niinku kuntoutusjaksolle tehtäessä raita ruveta tekemään, että se on niin massiivinen, eikä se välttämättä sitä nopeaa muutosta huomaa, mutta et tässä on miettimistä paljon, että mitä mittareita voidaan niin kuin ajatella, että on tosi on hyviä, mutta että se täytyy muistaa se asiakkaan oman arvioinnin merkitys. Ja sitten tämä kotikuntoutuksen eri malli, se erojen selkiyttäminen on tärkeää tämmöisen mallinnuksen kautta, että asiakas ei välttämättä mieti, että onko se tehostettu moniammatillinen kotikuntoutus vai arviointijakso vai mikä se on. Että hänelle näyttäytyy ihan samana, mutta että me näin niin kuin ammattilaisten näkökulmasta se on tärkeää erottaa. Että, ja sitä tuossa seuraavassa kuvassa vähän ollaan hahmoteltu sitä, että huomattaisiin niitä eroja. Ja sitten erilaisten elämäntilanteiden vaikutus tähän kotikuntoutukseen, niin ollaan havaittu, että osataan niin kuin se perustoiminta, mutta entäs jos on muistisairas kuntoutuja, niin ettei käy niin, että kun se motivaation löytäminen tai sen kuntoutustavoitteen löytäminen voi olla haasteellista, että se jakso ei niin kuin anna mahdollisuuksia siihen, että siinä on kuitenkin niin kuin aika yleensä rajallinen. Voi olla, että siinä vaiheessa, kun on huomattu, löytyy, että se asiakas motivoituu, niin jakso jo loppuu, että pitää niin kuin joustaa niiden jaksojen sen mukaan, mikä se asiakkaan elämäntilanne. Me ollaan tosiaan nostettu ne kotikuntoutuksen vaiheet siihen malliin, koska erityisesti tuo seuranta on meidän kunnissa näyttäytynyt niin, että sitä ei ole välttämättä mietitty. Tehdään kyllä jaksoja toisen perään, mutta että sit miten seurataan sitä ihan yksinkertaisin keinoin, että vaikka soittamalla ja kysymällä, että miten, tai liikkumissopimuksia ottamalla käyttöön tai muita. Asiakasvolyymin vaihtelu on haaste myös, koska siinä voi olla, että on tietty kotikuntoutukseen tietty henkilöstö, mutta sitten kun vaihtelee, niin ei pystytäkään sillä lailla ottamaan vastaan kaikkia, niin sitä on joutu miettimään, että miten se voitaisiin sitten ratkaista. Ja sitten tämä kuntoutusjakson jälkeen siirtyminen arkeen ei onnistu, niin toi liittyy tuohon seurantaan, eli tavallaan, että miten sitten se siirtyy sinne arjen käytännöiksi hyvät tulokset. Niitä mietitään tällä hetkellä lähes kaikissa meidän kehittämistehtävissä. Tässä on vielä tämmöinen, ei ehkä sen enempää, kun tämä on vain esimerkki siitä, että kun meilläkin on tässä tosiaan näitä tehostettu moniammatillisen kotikuntoutuksen kehittäjiä ja sitten myös puhutaan näistä kuntouttavista arviointijaksosta ja yhden kuntoutustyöntekijän toteuttamasta interventiosta, että tavallaan on lähdetty hahmottelemaan niitä, että miten ne eroaa toisistaan ja eroaako ne toisistaan ja tuohon on niin kuin, tämä on semmoinen vähän muuttuva ja elävä tämä piirroskuva, että sen tarpeen mukaan muutetaan sitä, mutta että lähinnä siinä on, että esimerkiksi kuntouttava arviointijakso liittyy niihin enemmän niihin kotiutumistilanteisiin ja kestoltaan lyhyempi ja taas niin kuin tehostettu moniammatillinen saattaa olla pidempi ja sitten, mutta samoja ammattilaisia siellä voi toimia, mutta että tämän tyyppistä työtä teemme myös tässä, että on sitä osa sitä mallintamista tässä meidän matkalla. Mut Meri jatkaa nyt tästä. Joo, eli mun nimi on Meri Pekkanen ja mä tosiaan työskentelen Tiinan kanssa tuolla Sokkassa, josta koordinoidaan tätä gerometroverkoston toimintaa. Päivystykselliset tilanteet ja päivystyksellisten tilanteiden kehittäminen on siis meidän toinen painopiste tällä alkaneella kaudella. Ja sitten on tämä läpileikkaava yksinäisyyden ja turvattomuuden kysymykset. Tässä me ollaan sillä vähän eri tilanteessa, että tosiaan tämä on meille uusi teema, mutta että sitä on tuolla Helsingin Pätiä-hankkeessa, joka on päivystyksellisten tilanteiden järjestämiseen liittyvä hanke, niin siellä taas tehty jo sitten 1,5 vuotta. Tämmöisiä havaintoja on siltä puolelta. Ja tietysti tässäkin on päämäärä se, että tuetaan sitä usein ehkä yksin asuvaa ikäihmistä ja sitä, että jos tulee äkillisiä akuutteja tilanteita, niin miten voidaan siinä tilanteessa toimia niin, että mahdollisimman vähän tarvitsisi lähteä siirtymään välttämättä sieltä kotoa ja ihminen saa sitten avun siihen ongelmaansa.
Aika paljon on sellaista näkyvillä, että toimintaa ei ole vakioitu, vaikka sellaiset tilanteet voi olla päivittäisiä, ainakin jos tarkastellaan niin kuin suurten kaupunkien tasolla, tai sitten kun meillä on nämä 6 kuntaa, niin tietysti päivittäin tulee varmasti tällaisia akuutteja ja päivystyksellisiä tilanteita koko ajan siellä kotihoidon asiakkaille kotona, tai sitten vaikkapa omaishoitajatilanteissa, niin tulee tämmöisiä, jotka sitten usein johtaa siihen, että ehkä soitetaan 112, ambulanssi tulee, ehkä lähtee eikä vie mukanaan, tai sitten vie mukanaan ehkä päivystyksestä saa avun tai sitten on sellainen ongelma, johon sieltä ei välttämättä saakaan apua ja palataan kotiin tai sitten tehdään joku interventio ja palataan, mutta sitten onko se ollut tavallaan niin kuin pitkäjänteinen hoito, että onko hoidettu vaan sen hetkinen tilanne vai onko sitten se pohjasyy jäänyt oikeastaan hoitamatta. Mutta että paljon tämmöistä on. Toimintaa on tietysti niin kuin on olemassa erilaisia ohjeita ja niin kuin jonkinlaisia työkaluja, mutta että aika paljon on sellaista, että varmaan osittain johtuu siitä, että kotihoidossa on nykyään niin huonokuntoisia, että siellä tulee hirveän laaja kirjo mahdollisia ongelmia, mitä voi tulla, ja ne tilanteet on hyvin kompleksisia, että siellä pitäisi olla kauheasti osaamista siihen, että tunnistetaan vaikkapa, että nyt on kysymyksessä niin kuin mielenterveyden järkkyminen, tai niin kuin, että mistä se kumpuaa se tilanne. Ja sitten tosiaan, kuten Tiina sanoi tuossa kuntoutuksen kohdalla, että aika paljon on niin, että jos on hirveän kokenut vaikka kotihoidon työntekijä, niin hänellä voi olla hirveästi tietoa ja ymmärrystä siitä, että jos mä soitan tänne, niin mä saan tätä, tai mun ei kannata soittaa tonne, että sieltä tulee aina ei, mutta jos mä kierränkin sen tätä kautta, niin mä saan sen palvelun. Mutta tätä tietoa ei ole kuin näiden ihmisten niin kuin päässä ja sitten se, miten se siirtyy muille, on suuri kysymysmerkki. Ja sitten taas ne, jotka siellä aloittaa, niin tavallaan olisi olemassa sitä ymmärrystä ja tietoa, mutta sitä ei ole sitten välttämättä laitettu paperille. Että nyt aika paljon on menossa tätä tämmöistä toiminnan niin kuin vakiointia ja ohjeiden yhtenäistämistä. Hyvänä esimerkkinä meillä oli eilen päivystyksellisten tilanteiden kehittämisen työpaja, jossa meille esiteltiin Helsingissä nyt pilotoitavaa taskuopasta, joka on tämmöinen kotihoidon työntekijöille tarkoitettu niin kuin pienen menevä opas, jossa on ohjattu, että jos on niin kuin herää huoli, niin mitä teen, että miten tutkin sitä potilasta, vaikka sitten päätyisikin soittamaan 112, siihenkin se ohjaa, niin sitten on olemassa jo ne perustiedot, ja on se ihan perusarviointi tehty, tai mikä muu mahdollinen tilanne se voisi olla, että tavallaan on laitettu sitä kirjoihin ja kansiin, että miten sitten äkillinen tilanne on kokeneellekin työntekijälle voi olla sellainen, että on hyvä, että siinä on joku ohjenuora, miten toimitaan. Eilen kuultiin myös tuosta Espoossa viime kuussa aloittaneen Liisan liikkuvan sairaalan toiminnasta myös upeita puheenvuoroja. Siellä on toiminta käynnistynyt hienosti. Kyse on siis tällaisesta palvelusta, jossa tässä vaiheessa hoitokodin asukkaille ja laajenee jatkossa kotihoidon asiakkaille, jos siellä syntyy tämmöinen päivystystilanne, niin sieltä soitetaan, henkilökunta soittaa sitten tänne Liisaan ja sieltä tulee sairaanhoitaja autolla paikalle. Ja hänellä on sitten mahdollisuus tehdä tutkia ja arvioida ja tehdä esimerkiksi tällaista pikadiagnostiikkaa ja tavallaan hoitaa mahdollisimman pitkälle se tilanne siinä, jolloin usein sitten ehkä vältetään kokonaan se ambulanssin tilaaminen tai se ensihoito. Tietysti jossain tilanteessa sitten ehkä täytyy lähteäkin, mutta siellä on niin kuin viety, tämä on tämmöistä niin kuin päivystysolohuoneessa tai päivystyskotona tyyppistä toimintaa, joka sitten silloin hirveän niin kuin eilistenkin puheenvuorojen perusteella kuultiin, niin sillähän on sillä lailla hirveän suuri vaikutus myös siihen, että vaikkapa niiden hoitokodin henkilökunnan osaaminen kasvaa. He on mukana niissä tilanteissa, se joku, joka on hälyttänyt sen Liisan sinne, on mukana siinä tilanteessa, jossa tämä kokenut sairaanhoitaja toimii, jolla on koko ajan mahdollisuus konsultoida päivystävää lääkäriä, jatkossa myös videovisitin avulla, ja niin siinä tavallaan se osaaminen karttuu myös. Eli jatkossa sitten myös kotihoidon asiakkaille, mutta siellä on oikein lupaava pilotti alkanut Espoossa. Ja tosiaan meidän verkostossa työstetään näitä, että koitetaan yhtenäistää näiden 6 kunnan erilaisia ohjeita, vaikkapa niin kuin siitä, että mitä kotihoidon asiakkaalle tulevan vihreän kansion sisällä pitäisi olla, mitkä tiedot, missä järjestyksessä ja näin edelleen. Se on yksi sellainen asia, joka myös vaikuttaa siihen, että tällä hetkellä, kun on aika suuri työvoimapula tai resursointihaaste, kotihoidossa, niin se, että näissä meidän kunnissa olisi hyvin samanlaiset käytännöt, niin olisi paljon helpompi siirtyä myös työntekijöiden eri kuntien välillä, kun siellä noudatetaan aika samanlaisia toimintatapoja. Samoin, mikä kuntoutuksenkin puolella tuli, niin on tämä seuranta ja palaute intervention tuloksesta. Uupuu aika pitkälti tällä hetkellä, eli jos ajatellaan vaikka sitä, että ihminen menee sinne päivystykseen ja sitten menee takaisin kotiin, niin tavallaan, että se pyöröovi
tilanne mahdollistuu, koska sitä ei ole katsottu sitten, että mitä kahden viikon kuluttua siitä tilanteesta on tapahtunut, ja ei ole saatu palautetta siitä, että auttoiko se, mitä silloin ensimmäisellä kerralla tehtiin. Ja, tai että jos saadaan palaute siitäkin, että auttoi, niin sitten voidaan jälleen tavallaan niin kuin vakioidaan mallintaa sitä, että näissä tilanteissa kannattaa tehdä näin. Että tavallaan se on tärkeä osa sitä toiminnan kehittämistä, paitsi että sitten myös sen ihan ihmisen elämän sujumista mahdollisimman hyvässä voinnissa. Että tämä seurannan ja niin kuin, johon liittyy tämä palaute, niin kysymys on tosi suuri. Ja usein sitten niin kuin sen ihmisen kannalta just vaikka tämmöinen seurantasoitto tai se, että jotenkin tsekataan perään, niin sillä voi olla hirveän suuri vaikutus. Sitä on tutkimuksiakin jonkun verran tehty, että vaikka ihmiselle kerran vuodessa soitetaan ja kysytään, että mitä kuuluu, onko kaikki hyvin, niin pelkästään se jo parantaa sitä toimintakykyä, koska sillä ihmisellä joku perusluottamus siihen paranee tai lisääntyy, että hän saa apua tarvittaessa. Päihde- ja mielenterveysosaamista on näiden kokemuksiemme ja havaintomme perusteella kunnissa välillä vähän huonosti saatavilla tuonne kotihoitoon, että joissain paikoissa, jossain tiimeissä voi olla hirveän osaavia hoitajia tällä alueella ja jossain voi olla toimiva yhteistyö päihde- ja mielenterveyspalveluihin, mutta että ehkä niin kuin aika paljon on semmoista, että se mielenterveys- ja päihdepalvelut on niin kuin omanaan kunnissa ja sitten kynnys sinne tai on aika suuri tai sitten puuttuu ne sellaiset niin kuin arkiset menetelmät siihen, että miten toimin, jos on tällainen ongelma ja saan sen käyttöön, niin että tämä on ihan selkeä tämmöinen ja just kehittämisen kohta, ja sitten ei osata välttämättä just tunnistaa, että kun vaikka kotihoidon hoitaja usein tulee tavallaan, on niin kuin se somaattinen viitekehys, josta lähestyy sitä tilannetta ja asiakasta, niin ei välttämättä edes osaa tulkita, että tässä voi ollakin kysymys vaikkapa mielenterveyden ongelmasta. Että tämä on, meillä on nyt tulossa just toukokuussa semmoinen työpaja, jossa tähän pureudutaan. Sitten omaisia, tai aina varmaan asiakastakaan, mutta ei myöskään omaisia tai läheisiä ole aina huomioitu ehkä sillä tavalla ammattilaisten työkaluissa, kun mahdollisesti voisi olla tai kannattaisi olla huomioitu, että omaiset ei välttämättä esimerkiksi tiedä, että mikä se vihreä kansio on tai että sellainen on olemassa tai sitä käytetään johonkin muuhun tarkoitukseen. Että jotenkin niin kuin se, että kun me kehitetään näitä, niin yritetään aina pitää mielessä se, että ensisijaisesti mietitään, että mikä se on sille ihmiselle ja ehkä hänen lähipiirilleen ja miten se heitä voi hyödyttää vai onko se niin kuin hyvin puhtaasti tämmöinen ammattilaistyökalu ja miltä se näyttää sitten heille. No osaamisen puutteita, toi nyt on ehkä vähän yleisesti sanottu, että just esimerkiksi tämmöisiä päihde- ja mielenterveys ja niin kuin tämmöistä niin kuin vaihtelua on jonkun verran ja sitten kun tulee uusia ja näin, että tavallaan tietysti on kysymys myös perehdytyksestä, mutta sitten vaikka just tällaisissa päivystyksellisissä tilanteissa korostuu se, että miten voin konsultoida tai saada yhteyden vaikka kokeneeseen kollegaan, että vaikka ei välttämättä olisi tällainen Liisa-tilanne käynnissä, mutta että miten niin tiedän, että aina saan langan päähän, jos tulee niin kuin joku kinkkinen tilanne, niin jonkun, joka osaa tässä tilanteessa auttaa. Että näitä kehitetään myös. Sitten on näitä, nämä on aika paljon ehkä näiden suurien kuntien ongelmia, että kunnan sisälläkään toimijat ei tunne toisiaan ja toimintaa, mikä itsekin allekirjoitan Helsingin kunnan työntekijänä. Että on niin hirveästi kaikkea, että tavallaan se on ehkä semmoinen, niin kuin välillä tuntuu semmoinen voimattomuuden tunne, kun miettii, että miten sitä voisi ratkoa, mutta että sitten meillä esimerkiksi Helsingissä tehdään päihde- ja mielenterveyspalveluiden palvelukarttaa, ja joka sitten on niin kuin yksi työkalu siihen, että paitsi että ne asiakkaat voi ymmärtää sitä, että mitä meillä on, niin myös työntekijät voi ymmärtää ja parannetaan sitä. Ennakointi on myös meillä yhtenä teemana, eli esimerkiksi sellaista nähtävissä, vaikka kirjauksista voidaan nähdä jo viikon ajan, että nyt on vaikka kotona asuvan ihmisen, ikäihmisen tilanne akutisoitumassa ja ehkä johtaa siihen, että pitää sitten tilata ambulanssi, mutta siihen ei reagoida tai siihen ei ole jotenkin niin kuin jotain systeemiä, että siihen reagoitaisiin sitten jo jostain ensimmäisestä hälytysmerkistä suuremmin, vaan sitten se tavallaan ehtii vyöryä sinne asti, että joudutaan siihen hyvin akuuttiin tilanteeseen. En ehdi kuin muutaman minuutin kertoa, mitä konkreettisia asioita teemme näiden eteen, mutta äsken tuossa tulikin noita aika paljon. Ja Tiina puhui noista kuntoutuksen puolen jutuista. Paljon on meneillään just ihan, niin kuin meidän otsikossakin on, niin tätä tämmöistä niin kuin vakiointia ja mallintamista, että koitetaan saada tavallaan niitä ohjenuoria ja käytäntöjä sillä lailla, että ne on ammattilaisten avuksi. Toisaalta nehän on myös semmoisia, jotka on sitten nähtävillä mielellään myös ihan ihmisille itselleen, että tavallaan sekin on yksi osa sitä osallisuutta omaan kuntoutukseen tai hoitoon. Että en tiedä, mitä näistä kannattaa vielä ihan erikseen kertoa.
Esimerkiksi yhdessä kunnassa lähdetään nyt kokeilemaan, tai oikeastaan tämä on tämä mittaamisen yksi mielenkiintoinen kysymys, että voidaanko mitata muulla, kun nyt mitataan aika paljon niin, että työntekijä arvioi tai sitten ihminen itse arvioi tai yhdessä arvioidaan ja näin, mutta että mitä tämä sensoriikka tai vaikka askelmittari voi tuoda siihen, että miten jatkossa tiedetään vaikka, että sydämen sykevälivaihtelun niin kuin tietyt arvot vaikka korreloisi koetun stressin tai huonon palautumisen kanssa, niin voidaanko yhdistää niin, että ei meidän tarvitsekaan kysellä enää mitään kysymyksiä, vaan me seurataan sitä käppyrää ja siitä voidaan päätellä. Siitä ja aktiivisuusrannekkeen tuomasta muusta tiedosta voidaan vaikka päätellä, että hetkinen, nyt täällä on asiat menossa johonkin hulluun suuntaan, että hei, et mitä täällä tapahtuu, pitäisikö tehdä jotain. Että paljon on niin kuin, myös tämmöisiä niin kuin, uusia mahdollisuuksia tulee koko ajan tähän mittaamiseen. Ja Vantaalta on pian tulossa tämmöinen, siihen on yli 500 vastausta saatu yksinäisyyskyselyn tulokset, yli 75-vuotiaita yksin asuvia ikäihmisiä, jotka on vastannut semmoiseen kyselyyn, että mitä he toivoo, että mikä heidän yksinäisyyttään lievittäisi ja minkälaisia asioita he toivoo, että olisi. Ja siitä on tosiaan tämän kevään aikana saadaan tulokset, odotamme niitä mielenkiinnolla, että niitä totta kai käytetään ja hyödynnetään sitten tässä kehittämistyössä. Tässä on vielä nämä meidän teemat. Tämä meidän kehittämiskauden, nämä about kaikki tulikin tässä, mitä puhuttiin, ja diat tulee tuonne jakoon. Ja totta kai kaiken meidän toiminnan tähtäin on se, että ihminen, ikääntynyt ihminen erityisesti voisi sitten elää turvallisesti kotonaan ja kotinsa ulkopuolella omaa elämäänsä ja osana omaa yhteisöään, että sitten näitä äkillisiä tilanteita ja näitä erityisen tuen tilanteita koitetaan tässä kovasti taklata. Kiitos. Kiitos. Siellä tuli tuhtia tavaraa jo nopeasti, mutta sä oot harjoitellut tätä varmaan aika hyvin. Mutta tosi paljon saatiin informaatiota. Tulisiko nyt heti jotain kysyttävää näiltä naisilta? Aika mahtavaa työtä, ja jos nyt itse tässä mä olen ihan vaikuttunut, kun täällä RAI-kontekstissa ollaan, eli yritetään standardoida ja tehdä tätä arviointia ja suunnittelua, ja sitten todella oikeasti näitä, että sitten ollaan monesti kädet pystyssä, että mitä sitten pitäisi tehdä, ja te teette juuri ihanaa sitä työtä, että saataisiin näitä malleja, millä sitten pystyttäisiin jollain tavalla sitä samanlaista, ja sitten olisi sitä kättä pidempää, että mihin yleensä lähdetään liikkeelle. Mitä mieltä on yleisö? Onko tämmöinen tarpeellista? Nyt pitäisi nyökytellä hirveästi. Ei saa kahvia, jos ei päät heilu tähän suuntaan. Tässä oli kyllä, joo. Ja tuossa mitä sitten, ihan jos ei täältä muita kommentteja tule, niin kommentoisin tuohon, mitä sanoit RAI-arvioinnista, että kyllähän tämä kuitenkin nyt nykyisellään tämmöiset osittaisarvioinnit ja mittariarvioinnit mahdollistaa esimerkiksi kuntoutusjakson vaikuttavuuden tai sen edistymisen arvioinnin ainakin jossain määrin näyttää sitä suuntaa, mihin ollaan menossa. Että kyllä se kuitenkin sekin siellä antaa mahdollisuuksia, että ei tarvitse sitä koko pakettia tehdä, niin siellä se on yksi työväline kyllä siellä. Hyvä. Tässä taidetaan olla kahvin tarpeessa. Jos ei tule kysymyksiä, niin täällä varmaan, jos te hetken olette kahvilla, niin saatte vetäkää Merja ja Tiinaa hihasta. Ja kiitoksia erittäin paljon, että tulitte esittelemään meille tänne.